Meillä aikuisilla on tietysti huomattavasti paremmat työkalut niissä tilanteissa, kun tunteet uhkaa ottaa vallan. Välillä se kuuluisa V-käyrä kuitenkin lähtee niin jyrkkään nousuun, että alkaa sauhu nousta kuvaannollisesti päästä ja silloin on hyvä etsiä erilaisia rauhoittumiskeinoja. Meidän ainakin päällisin puolin leppoissa toimittajamme Pyry-Jukka lähti metsään purkamaan tunteita. Stereotyyppisesti me suomalaiset ollaan hirveän huonoja näyttämään tunteita ainakaan kovin julkisesti. Mutta jotenkin hänen pitää päästä ulos. Toiset menee kuntosalille, toiset puree tyynyyn ja toiset sitten taas huutaa metsässä! Ilkka, sut tunnetaan huutomiehenä. Mihinkä takia? No mä menin joskus metsään ja kuvasin videolle, kun huusin. Ja se johtui siitä, että ahdistihan todella paljon. Sä oot ammatiltas näyttelijä, ääninäyttelijä muun muassa myös. Minkä takia sä käyt just metsässä huutamassa? No se on ehdottomasti paras paikka. Eikö se ole se vanha sanonta, että kun metsää huutaa, niin se vastaa? Mom! Mom! Sä pidät myös huutoworkshoppeja, niin mitä niissä käydään läpi ja miten ihmiset suhtautuu vaikka metsässä huutaamiseen? Tehdään yhdessä ja käsitellään jotain sen yhteisöasioita ja sitten mennään niille alueille, mitkä on vähän semmoisia, että käytetään voimasanoja ja tämmöistä. Että se niin kuin vapauttaa sitä ilmapiiriä yleisesti siinä yhteisössä ja sitten sen kautta päästään hauskasti käsittelemään asioita. Kyllä ihmiset sanoo, että se niin kuin tuntuu, että se vapauttaa ja mä koen, että se on siinä hetkessä nimenomaan. Että se jotenkin se vaan niin kuin rentouttaa. Tuolta nenän kautta. Joo, kunnolla, paina vaan. Miten siitä hävetyksestä pääsee yli, että kaikki tuijottaa ja ihmettelee, että mitä toi rääkyy tuolla? Kyllä se hävettää, mutta sitten mä oon niinku kokeillut kohdata se, että mitä se oikeastaan sitten tarkoittaa. Ja yleensä ihmiset niitä kiinnostaa 1 sekunnin ja sitten ne jatkaa omia askareita. Perkele! Yes! Ja sitten jumalauta, siinä ne vokaalit vähän liikkuu. Siinä on niinku semmoista muovautumisen elementtiä. Ja sillä me niinku sitten lähdetään uuteen toimintaan, jolla me muovataan sitä ahdistuksesta jotain uutta. Jumalauta! Kuinka intiimejä asioita sä huudat, että miksi mulla on tänään ripuli tai jotain vastaavaa, vai mitä? No se vähän riippuu sitten tilanteesta ja tästä, niinku, että kenen kanssa tehdään ja miksi tehdään, mutta en tiedä. Laita nyt ne kurahousut päälle! Hyvä, joo. Sillä ei ole mitään merkitystä, vaikka mä laitan pizzaan ananasta! Mä ymmärrän. Heti helpotti.